Hello ja tervetuloa kuuntelemaan mun eli Mimosan rakkauskirjeitä sulle. Tänään me mennään suoraan aiheeseen. Tämän jakson aiheena on se, kuinka tärkeää on se, että sä rakastat ja kunnioitat ittees, jotta sä et hylkää ittees silloin, kun sä kaipaat joltain toiselta ihmiseltä tai toisilta ihmisiltä rakkautta, hyväksyntää tai huomioon. Ja tää on sen takia mulle tosi iso aihe, koska itsensä hylkääminen on ollut mun oma iso traumakierre, mitä mä oon purkanut varsinkin tänä vuonna tietoisesti paljon. Ja mikä on edelleen asia, mitä mä työstän. Mutta siis, long story short, mä heräsin tänä vuonna siihen semmoiseen tosi selkeäseen kuvaan, että itsensä hylkääminen on ollut mun traumakierre. Joka on niinku traumakierre, joka toistuu niinku mun kummallakin puolella perheestä. Ja mikä on siis toistunut myös mulla. Ja mikä on niinku asia, mitä mä nyt työstän ja mikä mun tietysti kuuluu ratkaista. Ja missä mun pitää kehittyä niin, että se ei enää ole asia, joka vaikuttaa mun elämään. Ja se ei ole asia, minkä mä sitten antaisin mun tuleville lapsille niiden traumakierteeksi, koska tietenkään mä en halua sitä. Ja nopeasti voin sanoa, että kun mä oon jo pitkään työstänyt mun niin kuin itsensä rakastamista ja hyväksymistä ja tutustumista, tuntemista, itsetuntoa ja itsevarmuutta, niin tämä asia on helpottunut jo tietysti siinä tosi paljon. Ja mä oon niin kuin oppinut olemaan paljon tarkempi ja paljon niin kuin tiukempi siinä, että mä kunnioitan itteeni ja elän sen mukaisesti, että mä niin kuin rakastan itteeni, mutta se on edelleenkin ollut niin kuin tosi sillään iso toistuva juttu mun elämässä. Ehkä se leveli vaan kuinka niin kuin isolla tasolla se on ollut, tai niin kuin isolla volyymilla se on ollut, niin on vaan pienentynyt tosi paljon siitä, kun millaista se oli, kun mä olin niin kuin lapsi ja nuori, vs. millaista se on nyt, tai se on ollut. Ja yksi iso asia, mikä on oikeasti muuttanut mulla tämän niin isosti, ja mikä on auttanut mua näkemään tämän tilanteen, ja mikä on myös antanut mulle ihan sikan tilaa käsitellä tätä juttua, on se, että mä oon nyt ollut sinkku melkein koko tämän vuoden, ja siis mä oon ollut semmoinen relationship girl. Mä oon ollut niin kuin viimeiset 5 vuotta melkein koko ajan parisuhteessa, paitsi nyt. Ja siis se on tosi vapauttavaa. Mutta siis se, että mä oon nyt ollut sinkku, on niin kuin ensiksi vapauttanut mun elämästä ihan sikon energiaa, joten mä oon voinut keskittyä enemmän itteeni. Ja sitten toiseksi se on niin kuin saanut mut näkeen mun elämän tosi eri tavalla, ja se on avannut tosi paljon asioita, mitä mä oon ehkä pystynyt ignoraamaan, tai mitä mä en vaan ole niin kuin pystynyt näkemään silloin, kun mä oon ollut niissä parisuhteissa. Ja tietysti kun tää aihe on se itsensä hylkääminen toisen ihmisen rakkauden, hyväksynnän tai huomioon tai minkä vaan vuoksi, niin voitte kuvitella, että se on tosi iso juttu parisuhteissa. Joten joo. Ja tänä vuonna mä siis tosiaan niin kuin heräsin itse tähän silleen niin kuin oikeasti, koska tänä vuonna siis mä olin kävellyt koiran kanssa ja mä en kuunnellut musiikkia eikä mitään, ja yhtäkkiä tää kaava vaan läsähti mun naamalle. Kaava, eli mun niinku tämmönen traumakierre basically, mä en tiedä miksi sitä sanotaan oikeaoppisesti, mutta siis silleen se kierre, mitä mä oon niinku toistanut mun elämässä, mikä on ollut niinku mun toistuva
toimintamalli mun elämässä, vaan niinku läsähti mun kasvoille. Ja mä näin sen ja mä tajusin sen, että miten iso kierrettä on ollut mun elämässä. Että kaikissa mun ihmissuhteissa mä oon niinku hylännyt itteeni tavalla tai toisella, levelillä tai toisella, sen takia, että mä kuvittelin tai alitajuisesti ajattelin, että mun tarvii tehdä se, jotta mä saisin toiselta ihmiseltä rakkautta. Ja toihan on aika heavy. Mutta siis niin kuin mä sanoin, niin tää on siis ollut paljon isompi juttu mun elämässä silloin, kun mä olin nuorempi ja kun mä olin teini. Mutta sitten kun mä oon alkanut käsittelemään niin kuin mun elämän asioita ja oppinut rakastaa itteeni, niin tietysti se on niin kuin pienentynyt, mutta yksi asia, missä se on niin kuin viimeisimpänä, niin kuin, mitä mä sanoisin, hitaiten parantunut asia on mulla ollut juurikin ne parisuhteet, missä mä oon sitten ollut. Joten näettekö te tämän ongelman, mikä tämä kere on? Joten joo, nyt kun mä oon ollut sinkku, mä oon käsitellyt ihan sikan asioita. Siis niin paljon asioita, muutakin kuin tää, mutta tää aihe on ollut niin iso juttu, mistä mä oon puhunut niin monen ihmisen kanssa, koska musta tuntuu, että tää on niinku asia, joka on niinku niin yleinen juttu. Että me hylätään osia itsestämme toisen rakkauden takia. Ja mä en sanoisi, että sun tarvii. Siis sun ei oikeasti kuulu joutua hylkään yhtäkään osaa itsestäsi toisen ihmisen rakkauden takia. Jos sä joudut tekemään niin se ihminen ei kuulu sun elämään. Ja se vaan toimii silleen, että silloin kun se on sun oma alintajuntainen ajatus, se on se sun trauma tai toimintamalli, mikä kiertää, niin silloin sä itse alitajuntaisesti laitat itseesi paikkoihin, jossa se vähän niin kuin toistuu. Ja se toistuu niin kauan, että sä hylkäät itseesi niin kauan, kun sä oikeasti alatkin ole hylkäämät itseesi. Eli mitä sun pitää tehdä on basically se, että sä alat rakastaa itseesi. Sä alatkin niinku seisoon sun niinku itsesi takana. Sä alat antaa itselle sitä rakkautta. Sä alat itse antaa itselle sitä hyväksyntää ja huomiota. Sä alat keskittää sitä huomioon ittees. Sä alat korjaan niitä osia sussa, mitä sä kuvittelet, että se toinen ihminen ja se toisen ihmisen huomio, sen toisen ihmisen rakkaus ja hyväksyntä sussa täyttäisi ja korjaisi. Tää on tosi deep. Mutta tää on niin tärkeetä. Ja tää on niinku oikeasti siinä ytimessä niinku mun elämässä erityisesti. Mutta mä uskon, että tää on niinku tosi monen ihmisen elämässä ytimessä niinku osana siitä, miksi on niin tärkeää, että sä opit rakastaa ittees. Ja yksi asia, mikä mulla ja mikä varmasti myös kaikilla muilla sitoutuu tähän, on se oman arvon näkeminen ja juurikin se itsensä kunnioittaminen. Ja jotta sä alat näkee sun oman arvon, jotta sä pystyt kunnioittaa ittees, niin sun pitää tutustua ittees, sun pitää hyväksyä ittees ja sun pitää alkaa rakastaa ittees. Joten ala viettää aikaa itses kanssa. Ala tykkään ja nauttii sun omasta seurasta. Ala näkee niitä hyviä puolia sussa. Ala tutustua ittees. Ala istuu hiljaisuudessa. Ala tekeen asioita sua varten. Ala niinku aidosti rakastaa ittees. Ja sitä kautta, kun sä alat itse antaa itsellesi niitä asioita, niin sä alat täyttää sitä haavaa sussa. Ja silloin, kun sä täytät sun oman kupin, silloin, kun sä täytät itse niitä osia sussa, mitä sä kuvittelet ja alitajuntaisesti toivot, että joku muu sussa täyttää, niin silloin kaikki alkaa muuttua. Ja silloin sä alat valitsee niitä oikeita ihmisiä sun ympärille. Silloin sä alat laittaa ittees oikeisiin paikkoihin, mihin sä kuulut. Silloin sä voit toteuttaa ittees aidosti. Silloin silloin sun koko elämä muuttuu. Silloin sun koko elämä avautuu uudella tavalla, koska yhtäkkiä
kaikki sun energia ei meekään siihen, että sä tarvit jotain joltain toiselta ihmiseltä. Niin kuin, totta kai me ollaan niin kuin, sosiaalisia olentoja, me tarvitaan toisiamme. En mä tarkoita, että sun kuuluu niin kuin, olla yksin. Mutta kun se tilanne muuttuu siihen, että sä oot jo kokonainen itsessäsi. Niin kuin sä oot. Niin kuin sä voit olla. Etkä sä et niin kuin, kaipaa, että sä voit niin kuin, olla toista ihmistä, toisen jotain. Niin silloin ne ihmissuhteetkin rakentuu niin paljon terveemmälle pohjalle. Ne ei rakennu sille, että mä tarviin sua, koska mä tarviin, että sä täytät nämä osat musta, mitkä on niinku haavoja, mitkä on aukkoja. Vaan silloin sä oot kokonainen. Silloin sä valitset sun elämään ihmisiä, jotka on myös kokonaisia. En mä sano, että me ollaan täydellisiä. Meillä on aina jo asioita, missä meidän pitää kehittyä ja mitä me voidaan korjata. Mutta silleen, täyttä, mitä tarkoitan. Sä valitset ihmisiä, jotka on jo kokonaisia ja silloin se rakentuu terveelle pohjalle. Ja silloin sä näet, että kuka on hyväksi sun elämässä. Ja kenelle sä oot hyväksi niiden elämässä. Ja se energia vaan eri. Ja silloin voi oikeasti tapahtua niinku semmoista kasvua. Ja silloin niinku se suhde ja silloin se niinku, mikä se on? Dynamiikka on eri. Ja silloin niinku oikeasti te voitte kasvaa yhdessä ja te voitte luoda yhdessä. Ja niin kuin mä sanoin, mä en meinaa, että kun sun tarvitsisi olla niin kuin täydellinen ja valmis ja rakastaa itse 100% ja olla niin itsevarma kuin kukaan voi olla ja niin kuin kaikkea tällaista, että sä voit olla niin kuin ihmissuhteessa. Mutta siis silleen niin kuin, se on vaan eri. Se on vaan niin eri. Ja joo. Mun pitää hengähtää hetkeksi, koska mä aloin nyt niinku kiihtyä tässä aiheesta, koska oikeasti tää on niin tärkeä aihe. Tää on niin iso aihe, niinku, oh my god. Joo. Joo, eli silloin kun sä niin kun täytät sun oman kupin, silloin sä alat olemaan tarkempi sun oman energian kanssa. Ja silloin se energia, mistä sä toimit, mistä sä elät, mun kissa tuli myös kertoa teille, kuinka tärkeää se on olla oman. Miettikää kissoja. Siis kissa on täydellinen esimerkki, mikä sun pitää, niin kuin mikä on meidän tavoitetila. Tämä menee nyt aivan siis eri niin kuin raiteille, mutta siis oikeasti. Kissat aina huolehtii itsestänsä. Ne on aina kertomassa, että nyt on ruoka-aika. Niillä on myös selkeät rajat. Ne on silleen, nyt mä haluan olla ihmisten ympärillä, nyt mä en halua olla ihmisten ympärillä. Ne pitää niiden rajoista kiinni. Ne ottaa aikaa, että ne luottaa toiseen ihmiseen tai eläimeen. Ja sitten ne voi lähentyä, kun ne tietää, että ne voi luottaa suhun oikeasti ja sä oot niinku niiden energian arvoinen ihminen. Niin oikeasti. Ollaan enemmän niinku kissoja. Anyways. Missä mä edes olin? Mä en tiedä oikeasti. Mutta joo, se, että mä olen nyt tässä meidän kaikkien tämmönen esimerkkihenkilö, joka on hylännyt itseänsä. Voin kertoa teille, että on mahdollista lopettaa se. Sun on mahdollista hiilaa ja sun on mahdollista alkaa toimia eri tavalla, alkaa arvostaa ittees, alkaa kunnioittaa ittees. Sulla on mahdollista täyttää ne aukot itsessäs, jotta sä voit muuttaa sen sun elämän kierteen ja voida paremmin. Ja elää paremmin. Ja elää täysillä. Se on mahdollista meille kaikille. Okei. Mä tein pienen listan, että miltä itsensä hylkääminen voi näyttää, koska siis se voi näyttää niinku tosi eriltä. Riippuen sun tilanteesta, riippuen ihmisestä. Tosi monet näistä jutuista on ollut kyllä asioita, mitä mä oon itse tehnyt mun elämässä. Siis niinku, jos mä mietin sitä aikajanaa, mun elämän aikajanaa ja miten niinku mun oma käyttäytyminen ja mun identiteetti ja kaikki on muuttunut niinku lapsesta teinistä tähän pisteeseen, niin siis se on muuttunut tosi paljon.
Ja siis niinku, se iso ero on ollut siinä, että mä aloin työstää sitä, että mä niinku tutustuin itteeni ja opin niinku rakastaa itteeni ja opin arvostaa itteeni. Ja se on edelleen matka, mitä me kaikki käydään meidän koko elämä. Mutta mä oon onnellinen, että mä oon jo niinku tässä pisteessä. Mutta joo, kun mä katson niinku taaksepäin mun elämää, niin mä näen itteni tekemässä tosi monia näistä asioista. Ja niinku, kun mä katson taaksepäin mun omaa elämää, niin mä näen itteni niinku hylkäämässä itteni niin monia kertoja niinku isoissa asioissa tai pienemmissä asioissa. Ja oikeasti se vähän särkee mun sydäntä ajatella kaikki niitä kertoja, kun mä oon hylännyt itseni. Mutta nyt me voidaan olla parempia. Nyt me voidaan parantua. Mielestäni, niinku, mitä sanot, kun sanot niinku heal? Niinku in English. Mutta sit se ei vaan jotenkin tunnu samalta, jos sanot suomeksi parantua. No, anyways. Joo. Tässä on nyt näitä esimerkkejä, miltä itsensä hylkääminen voi näyttää. Omien tunteiden välttely. Omien arvojen hylkääminen tai niiden taivuttelu muiden ihmisten toiminnan mukaan. Tämä on ollut tosi iso juttu. Perfektionismi. Ulkopuolisen hyväksynnän tarvitseminen. Et luota itseesi. Tarvit aina muiden ihmisten mielipiteen tai tuen esimerkiksi valintojen tekemisessä. Laitat omat tarpeet sivuun, jotta miellytät muita. Piilotat osia itsestäsi. Negatiivinen itsepuhe. Mä muuten tein tästä mun viime jaksoa negatiivinen itsepuhe. Et kommunikoi omia tarpeita. Et aseta rajoja ja pidä niistä kiinni. Ja olemalla ihmissuhteissa, jossa sua ei arvosteta tai osata rakastaa oikein. Aikamoinen lista. Aikamoinen lista. Oikeasti basically mä oon ollut kaikki nämä. Nyt kun mä luen nämä, niin mä voin rehellisesti sanoa teille, että tää lista on niinku sillä mun elämän tapahtumassa. Oh my god. Okei. Okay. Ja tää kertoo meille, miksi on niin tärkeää, että sä oikeesti alat työstää tätä ja sä oikeesti lopetat itsesi hylkäämisen. Ja niin kuin mä nyt luin teille tämän listan ja sanoin teille, että basically mä oon tehnyt kaikki nämä asiat, niin huomatkaa, että mä en ala syyttele itteni tässä tilanteessa. Ja sunkaan ei oikeasti kuulu. Koska sä oot toiminut siinä hetkessä sen sun parhaan kykenemäsi tavalla. Oliko toi suomen kieltä? Sä oot toiminut, sä toimit jokaisessa hetkessä sun parhaan mukaan. Silloin toi toiminta oli niinku paras, mihin sä pystyit. Silloin toi oli se sun toimintamalli. Mitä sä teit? Ja sä et tiennyt muusta. Joten älä oikeasti syytä ittees siitä, että sä oot toiminut tolla tavalla. Koska sä oot tehnyt vaan parhaas, mitä sä siinä hetkessä pystyit, mitä sä tiedostit. Ja nyt, jos sä huomaat, että mä oon tehnyt jonkun näistä jutuista, ja mä oon tehnyt kaikki niin kuin mä, niin sulla on mahdollisuus muuttaa se nyt. Joten niinku, oikeasti please, ymmärrä ittees, tunne myötätuntoa ittees kohtaan. Sä ihan varmasti tajuut, mistä sun toi käyttäytyminen on johtunut. Ja nyt sä voit muuttaa sen. Nyt sä voit täyttää ne sun omat aukot. Rakastaa ittees, arvostaa ittees, kunnioittaa ittees. Ja askel askeleelta nämä asiat voi olla sun menneisyydessä. Ja niiden ei tarvitse enää toistua. Koska oikeasti, kun sä alat näkee sun oman arvon, kun sä alat rakastaa ittees, kun sä oikeasti alat tykkään itsestäsi, kun sä alat arvostaa sun omaa energiaa, sä alat kunnioittaa ittees, niin sä et enää toimi tuolla tavalla. Se oikeasti tapahtuu niin.
Sä et toimi tuolla tavalla enää. Sitten kun sä oot sellaisessa tilanteessa, että joku ihminen toimii semmoisella tavalla, että sulla olisi mahdollisuus alkaa vaikka taivuttaa sun omia arvoja jonkun toisen ihmisen takia sen takia, että se voisi pysyä sun elämässä, koska sä vaan haluat sieltä rakkautta, niin sä et tee sitä. Koska silloin, kun sä oot täyttänyt itses sun oman kupin, silloin kun sä täytät ne sun omat tarpeet, niin silloin sä näet, että tää ihminen ei kuulu mun elämään. Tää ihminen ei kuulu mulle. Ja sä voit kävellä pois. Ja silloin, mä tiedän, että niin se ei tarkoita sitä, etteikö se olisi välillä pettymys. Todellakin se voi olla pettymys. Me voidaan toivoa vaikka mitä. Me toivotaan, että joku ihminen olisi sellainen, joka matchaa meidän arvojen kanssa ja me voidaan viettää niitä kanssa meidän loppuelämä. Mutta se ei vaan valitettavasti aina mene silleen. Ja silloin kun se ei mene silleen, silloin kun sä tiedät, että tää ei oikeasti kuulu mulle, niin silloin kun sä oot itse kokonainen, niin se on niin paljon helpompaa kävellä pois. Ja silloin sä oot niin vahva, että sä kävelet pois. Ja sä tunnet sen pettymyksen, ja sä tunnet sen sydänsurun. Mutta sä teet sen kuitenkin itseäsi varten, ja sä tiedät, että se on sun parhaaksi. Ja sitten sä siirryt eteenpäin sun elämässä. Jos sä huomaat, että joku noista esimerkkeistä on ollut sun käyttäytymismallia, on ollut sun toimintamallia, tai on tällä hetkellä, niin sä voit parantaa sen askel askeleelta. Ala tekee itsellesi asioita. Ala tekee asioita sua varten. Ala tutustua ittees. Ala näkee hyvät puolet sussa. Ala antaa itsellesi kaikkea siitä, mitä sä kaipaat siltä toiselta. Niin kun sä voit kysyä itseltäsi, mitä mä toivon tältä toiselta ihmiseltä? Mitä mä toivon, että tämä toinen ihminen antaa mulle? Ja sitten, anna se itsellesi. Toi on oikeasti mullistavaa. Toi on oikeasti mullistavaa. Kun sä vaan kysyt itseltäsi, se tulee sulle, ne asiat tulee sulle. Mä kaipasin tuolta tämmöstä. Mä kaipasin sitä, että toi toinen rauhoitteli mua silloin, kun mulla oli paha mieli. Sä voit tehdä sen itsellesi. Sä voit tehdä sen itsellesi. Kun sulla on paha mieli, sä voit sanoa itsellesi, että hei, kaikki on ihan hyvin. Sä pärjäät tästä. Sulla on nyt paha mieli, se on ihan ok. Mitä mä voisin tehdä, että mulla olisi parempi mieli? Sä voit tehdä ton itsellesi. Sä et tarvii sitä toista ihmistä tekee sulle. Ja kaikki jutut, mitä sieltä ikin tuleekaan, niin anna ne asiat eka itsellesi, jotta sä voit oikeasti valita oikeat ihmiset sun elämään. Jotta sä voit tehdä valintoja sen perusteella, mitä sä oikeasti ansaitset. Mikä on sun arvon mukaista. Ja mä tiedän välillä, me hirveästi haluttaisiin, että joku juttu toimii. Niin kuin oli se sitten ystävyyssuhde, oli se sitten parisuhde, oli se sitten perheenjäsen. Ja me niin haluttaisiin, että se toimii, ja se on niin iso pettymys, kun se ei vaan niin kuin toimi. Koska oli se sitten sellainen tilanne, että toinen ihminen ei vaan pysty antaa sulle sitä rakkautta, mikä sä ansaitset. Tai se ei vaan osaa. Tai sitten se ei niinku halua. Ihan sama mikä se tilanne on, niin silti se tarkoittaa sitä, että se ihminen ei kuulu sun elämään. Se ei vaan kuulu sun elämään. Sun ei ikinä kuulu joutuu aneleen ketään muuta rakastaa sua oikein. Sun ei ikinä kuulu joutuu hylkää ittees sen takia, että joku ihmissuhde toimii. Ei ikinä. Jos joku ihminen koskaan laittaa itsensä sellaiseen tilanteeseen, että sen pitää poistua sun elämästä, niin se ihminen ei kuulu sun elämään. Se ei kuulu sun elämään. Ihan sama, onko se itsensä sabotoimista, ihan sama, onko se, että se ei välitä tarpeeksi. On ihan sama, onko sillä huonot tunnetaidot vai ei.
Me keksitään aina kaikkia mahdollisia selityksiä silloin, kun me kaivataan sitä hyväksyntää ja rakkautta ja mitä vaan siltä toiselta ihmiseltä. Me aina keksitään sillä ja me ymmärretään niitä, me tajutaan, että mistä se käyttäytyminen johtuu. Mutta se ei siltikään tarkoita sitä, että se kuuluisi olla sun elämässä. Ei tarkoita. Ja sun kuuluu tuntea se pettymys ja kävellä pois. Tai avaa sille toiselle se ovi, että sä voit kävellä pois. Niin kuin oikeesti. Koska me kaikki ansaitaan se, että me itse rakastetaan itteemme. Me itse arvostetaan itteemme. Me itse kunnioitetaan itteemme. Ja me ansaitaan se, että muut tekee meille samoin. Mä lupaan, tässä maailmassa on niin paljon ihmisiä. Tässä maailmassa on niin paljon ihmisiä. Ja meille kaikille löytyy meidän ympärille ihmisiä, jotka osaa rakastaa meitä oikein. Jotka ymmärtää meitä. Jotka tukee meitä. Ja sä saat sen silloin, kun sä teet sen itsellesi, koska silloin sä osaat valita ihmiset oikein. Ja silloin, kun sä teet sen itsellesi, niin sä oot myös parempi ihminen muille ihmisille. Silloin sä myös pystyt olemaan parempi ihminen, parempi läheinen sun läheisille. Koska et säkään haluis, että joku ihminen viettää aikaa sunkaan, vaan sen takia, että se niinku kaipaa sun hyväksyntää. Että sä oot vaan niinku joku väline, joka täyttää aukkoja siinä itsessään, mitä se ei itse osaa korjata. Tai korjaa, koska me kaikki pystytään korjaamaan ne aukot. Joten joo. Some tough love. Mutta nämä on niinku tosi tärkeitä juttuja ja oikeasti niinku meidän pitää olla vahvoja näissä asioissa. Meidän pitää olla vaan niinku vahvoja, jotta me voidaan oikeasti elää elämää, mitä me niinku kaikki ansaitaan elää. Joo. Tää on niin deep. Tää on niin deep, mutta ehkä tää riittää tältä päivältä. Oikeesti. Tämän päivän jakson viesti on se, että ala täyttää sun oma kuppi. Ala rakastaa ja kunnioittaa ja arvostaa ittees niin paljon, että sä et enää hylkää ittees. Sä pystyt siihen, mä pystyn siihen, me kaikki pystytään siihen yhdessä. Mä uskon meihin. Se on mahdollista. Ja meidän koirakin haukkuu tuolla nyt sitä sen verran, että se sanoo, että nyt on aika päättää tämä jakso. Joten kiitos, että sä kuuntelit. Toivottavasti sä sait tästä jaksosta jotain irti. Jos susta tuntuu, että joku muu voisi tykkää tästä jaksosta, niin jaa ihmeessä. Tää oli tosi deep. Tää oli tosi... Mä menin tosi sellaiseen niin kuin passionate state, koska tää on niin tärkeetä. Ja tää on, niin kuin mä selitin, iso juttu mun omassa elämässä. Sen takia mä tiedän, kuinka tärkeetä tää on. Joten joo. Tulkaa laittaa mulle viestiä, jos teillä tuli mitään ajatuksia tästä jaksosta tai muuta, tai toiveita seuraaviin jaksoihin, mistä toivoisitte, että mä puhun. Tulkaa kertoa, ketä te ootte. Ja kommentoikaa. Spotifyskin voi kommentoida. Ja joo. En mä tiedä, mitä muuta sanoa. Tykkää videosta. Tilaa kanava. Laita podille tähdet. Tulkaa laittaa mulle rakentavaa kritiikkiä. Mä en halua kuulla. Mä haluan kuulla, miten mä voin olla parempi täällä. Ja joo. Kiitos vielä, kun kuuntelit tai katoit. Ja me kuullaan tai nähdään seuraavassa jaksossa. Moikka!